Joo. Minähän olen tuossa nyt aloittanut niin nahkapenkkien laittoa. Ja tuossa on ensimmäinen alcohol cleaner. Tällä minä olen puhistanut ensin, minä yhdestä penkistä aloittanut. Puhistanut, että tähän vänkärin penkkiin, niin tässä ei ollut niin pahat nuo halakkeimmat. Se nyt kuivuu, että minä on nyt väriaine, eli siellä on se musta väriaine, mikä siihen tulloo. Ja sen pystyy semmoisella ruiskulla tekemään, mutta minä on tuommoisella tuota, mikä vanu sieni tuo onkaan, niin semmoisella on levitellyt sitä väriä tähän ja tuota, tuohon kun nyt vertoo tuohon penkki, mitä ei ole käsitelty. Vertoo noita, niin kyllähän se tämä penkki on nyt alkaa olla sen näköinen, kuin se olisi uusi. Tosi hyvää tullut. Tosi hyvää on kyllä. Hyvin sopii sitten siihen rupusalatettaan tietenkin, niin kunhan se kuivuu, niin sitten on suoja. Tässä minä nyt kuuskin penkki, niin tässä täytetään tämmöisellä valkoisella täyteaineella näitä pahimpia niin kuin tuollaisia kulumia, tai missä jopa puhkin alkaa mennä, niin semmoisille tuossakin on ihan reikä. Ensin tämmöisille se tulee tämmöinen lasta ja koitetaan tasaisesti ne ensin täytelle ainettuun. Nyt on ensimmäinen kerros vehty väriä tuossa kuskin penkki. Kyllä se aika hyvin on ne pahimmattissa ne kolot peetto, parempi kuin ei mitään. Kyllä näissä kotikonsteja niin aika hyvä tästä nahkapenkistä tullut. Vänkärin polo siitä on. Tämä kun tekee kerran vuodessa kuule käsittelyä jatkossa näin, niin vielä ei ole niitä loppuaineita edes laitettu. Sitten, että se vähän pehmentää tuota nahkoa ja muuta. Nyt on käyty kahteen kertaan väriannella läpi nämä furnituri klinikiltä ja Aato Dudeltahan näitä löytää sitten. Näitä nahkapenkki korjassarja ja takapenkit on käyty vasta yhdesti läpi, mutta ne käyvät vielä toisen kerran ja sitten lopussa laitetaan, annetaan nyt kuivua raahassa ja sitten laitetaan se viimeistelyaine näin. Mutta hyvää tullut. Kotikonste. No niin. Nyt ne olisi penkit valmiit. Siihen lopussa laitettiin vielä viimeistelyaine. Viimeistelyaine. Tuo semmoisen mukavan pehmeämmän tuohon ja vähän antaa kiiltoa. Kyllä niistä tuli oikein mukava tuntuset ja tuota, ja sitten ei ole yhtään niitä kuluma ennen mitta kulumia näissä, että tuota, se väriane peetti ne kaikki ja tuota, nää, että kyllä näitä tuo keskiosassa oleva nahka, tämäkin on värjätty. Kyllä nämä nyt tyhjiä parempi on, että tämmöisellä niin sanotulla, katsokkepa takavenkkiäkin, niin noistakin tuli kuule hyvät. Ne on kanssa käsitelty. Käsitelty, että tuota minusta niinku tuommoisessa kotivehkistä saat kotona nahkapenkit huolettua, niin ehostettua, niin erittäin hyvä setti kyllä on. Mitä Aato Dudelta suopi. Suopi, että näitäkö penkkiä tuskin on ikinä niin huolettu. Miten millään lailla, että olihan niissä aika paljon semmoista, tämä kaikkihan oli kulunut se väri pois ja näin niin. Joo, ja sitten huomenna on se päivä,
Kun meikäläinen juoksee maratoon, niin se on lenkki numero 63. Kellon mukaan, mutta kellohan tuli mulle myöhemmin, kun minä aloitin juoksemisen, niin voi olla, että se pieleen 70 lenkkiä on se todellinen määrä, mutta mennään nyt sillä lenkki numero 63. Täysmaratoni 42 kilometriä ja minä juoksen sen huomenna ja kelloarvion mukaan niin 3.58 on aika, että katsotaan paljonko se heittää nyt siitä. Se on laskenut tuossa koko ajan, kun minä olen koko ajan ollut semmoinen kuntopiikki sen 30 jälkeen, niin katsotaan, nyt on 2 lepopäivää alla ja pari kevyyttä vitosen lenkkiä, tai noin kevyyttä ja kevyyttä, että niillä vitosen lenkillä paransi sen vitosen aikaa 2 kertaa, niin onko ne nyt kevyviä, mutta huomenna juostaa se vitun maratoni siitä huolimatta ja näin se homma etenee ja sitten on yksi semmonen tavoite täynnä ja siitä jatketaan sitten lenkin pituutta 42. Sen jälkeen tullua 60, 60 jälkeen tullua 100 kilometriä. Elikkä, mutta siihen ei katsota, minkälaisia askelia minä menen nyt, että mutta 100 kilometriä minä olen nyt laittanut ultramatka sitten sen minun päätavoitteen, että se pitää jonnekin se tavoite laittaa. Ja tämä 4.2, tämä maratoni on vasta välietappi sitten sinne kunnon juoksulenkille. Mutta ei siinä mitään. Ja kamera on huomenna, että kooste tullaan maratonista. Toki en koko ajan siinä kuvua, mutta väliajat tuas, että 20, 10, 20, 30, 35 loppu. Fiilikset siinä tietenkin, niin 30, 35, että mikä on tilanne ja miltä tuntuu ja onko seinä tullut vastaan ja näin. Siellä on vaimokki. Täysissä sielu ja ruumiin voimissa. Täysissä sielu ja ruumiin voimissa, että kotti on piäsy ja mä käyttää ihan samalla lailla kuin ennen, niin että ihan on terve. Ihan on terve kyllä silloin ihminen. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.